Tiedätkö sä mitään mun menneisyydestä edes? Onko sulla kertoa? No et sä kyllä ihan hirveästi oo kärsinyt. Tiesitkö sä, että mä oon ollut poliisi? Oliks sä hyvä kyttä vai paha kyttä? Mä varmaan ihan hyvä olin. Vähän liiankin hyvä. Olinkohan mä joskus 2006 valmistuin vissiin poliisikoulusta ja lähdin siitä sitten Turkuun vähäksi aikaa. Sitten mä erikoistuin siinä järjestäytyneen rikollisuuden tutkimiseen. Se oli varmaan aika hurjaa puuhaa. Mä lähdin Venäjälle komennukselle. Ja aloin tutkia siellä, onko sä ikinä kuullut sellaisessa kuin yösudet. Venäläinen mafia ja moottoripyöräjengi. Kuulostaa vaarallisilta. Vittu mä sain monta sieltä niinku nimeä ja kaikki. Mä soluttauduin sinne. Mulla oli itse asiassa paljon vitusta enemmän tatuointeja ja mä poistin kaikkea. Olin siellä montakohan vuotta mä olin. Mä olin varmaan 3 vuotta siellä. Enkä paljastunut. Kunnes kukaan ei kertonut mulle, että mä olin paljastunut. Mulla on ollut 2 lasta ja vaimo. Sai silloin vähän ennen poliisikouluun, niin mä menin naimisiin. Missä ne on nyt? Joulukuussa, niin mä paljastuin, mutta kukaan ei kertonut siitä mulle, koska ne ajatteli, että parempi on epähoida se tehtävä loppuun saakka. Mun piti jo päästä siellä helmikuusta pois, 2014. Sitten mä sain soiton tammikuussa, sun täytyy tulla nyt kotiin tai takaisin Suomeen. Sitten mä olin silloin, mitä helvettiä. Tää on vielä, meillä on päätekijät nyt on ihan just tässä näppäimissä. Me tarvitaan muutama todiste vielä. Sitten oli, ei Pasi, nyt. Vittu, en mä enää oikeasti edes Pasi. Mut vaihdettiin henkilöllisyys sen jälkeen. Okei. Oikee entinen nimi oli Jarmo. Jarmo Puro. Mut joo, palaten siihen. Tammikuun, niin mä tulin takas Suomeen. Ja sitten mut istutettiin semmoseen ison pöydän ääreen jonnekin vitu meidän päämajan niinku siihen, missä kaikki suunnitellaan, kaikki isot keissit ja vittu. Siinä toi mun silloinen pomo Kallio kertoi, että Pasi, tai siis Jarmo silloin, niin nyt mä tuun kertoa jotain sellaista, mitä mä en haluais kellekään ikinä kertoa. Ja se oli sellainen, että tätä ei voi niinku edes mitenkään kovin helposti tai yksinkertaisesti kertoa. Tai siis niinku sellainen kertoa, vaan pitää ihan suoraan. Sä olit ilmeisesti paljastunut silloin joulukuussa.
ja nää Suomen lohko tosta yösuudesta, niin... Olin kaivannut esille sen paikan, missä sulla oli se koti täällä. Murhannut mun vaimon ja paloitellut. Ei. Viro. Menetin kaiken sitä hetkenä. Sanoin, että mä en voi jatkaa enää poliisissa silloin töitä. Sanoin, että lähde ihan minne vaan, minne sä haluut, niin KRP kustantaa kaiken. Mä lähdin sit Vuengirolaan siellä sinne 2016 saakka. Siellä mä olin vittu rantabaarissa sen koko ajan. En mä tiedä, mitä mä selvisin sit hengissä silloin. Sit mä olin siellä silloin, että vittu, nyt saa riittää vaan 2 vuotta tässä niinku surru kaikkea. Sit mä tulin takaisin Suomeen ja menin Jyväskylään tuonne sairaanhoidon ammattikorkeakouluun. Sen jälkeen niin mä menin vielä sitten, kun mä sain opinnot valmiiksi, mä menin takaisin Espanjaan myymään mun kämpät siellä, kun vittu, mulla ei rahaa kuin vittu roskaa, koska ne sai ihan helvetimoiset korvaukset kai valtiolta. Mä menin ne pois ja sitten mä tulin tänne Suomeen takaisin ja sitten mä ajattelin, että mä aloitan uuden elämän täällä Porissa.